mä oon tullut kokoomuksen puolesta nyt kuuntelemaan, että mitä kokemäkiläisillä on terveisiä tuonne hallituksen päähän. Ja täällä on paikallisia päättäjiä myöskin ottamassa terveisiä tietysti tälle kunnalliselle puolelle niistä asioista, mitkä teillä erityisesti on mielessä. No, tämä on tosi mielenkiintoista työtä, että tässä tapaa paljon ihmisiä eri puolilta Suomea ja aika vaikeaa on myöskin, että pitää tehdä aika vaikeita päätöksiä. Valtioneuvoston intressit näiden pakkoliitosmenettelyiden kautta sitten, että jos Porin näkemys ja lopun Satakunnan näkemys on eri, kumpi voittaa? Kyllähän me tietenkin haetaan sellaisia ratkaisuja, mitkä olisi ei pelkästään yksittäisen kunnan, vaan koko alueen kannalta kestäviä. Ja sehän sisältyy myös tuon kuntarakennelakiin, että sen pitää olla alueen kokonaisuus. Perinteiset vientialat ei enää menesty ja nyt täytyy löytää uutta tuotetta ja palvelua, sellaista, joka kävisi maailmalla kaupaksi. Mutta se ei käy yhä. Suomessa kunnilla on rajoittamaton verotusoikeus, eli sitä ei ole mitään ylärajaa. Mutta nythän se alkaa olla aika huolestuttava kuntien välillä, että meillä on jo 6% eroa kuntien välillä isoimman ja pienemmän verotuksen osalta, että se voi olemaan aika poistava. Ja jos mentäisiin tällä nykyisellä kuntarakenteella ja rahoitusmallilla, niin sehän kasvaisi jopa 15% seuraavan 3 valtuustokauden aikana ennusteen mukaan. Ei voida tietenkään ajatella, että mennään.